Moro, tänään me pelattais vähän Clash Royalea ja me availlaan tänään nämä chestit, mitkä mulla on tässä. Ja sit meillä on täällä, tai mulla on täällä tarjouksessa Legendary chesti, joka me myös ostetaan. Ja joo, me availlaan Silver chestejä. Mega Minioni tulee. Ja mä toivoisin sieltä, että vaikka, no, Lava Hound olisi ihan hyvä, Sparky olisi ihan hyvä, ja no, mitä muuta olisi? No, Ice Wizard, no, se olisi ihan ok. Ja Log ja Lumberjack, niitä mä haluaisin kaikista eniten, koska Lumberjack on mun lempparikortti tässä pelissä. Ja joo. Me pelataan yksi matsi, ei pelata enempää, koska ettei tästä videosta tullut liian pitkää. Laitetaan tosta noin vähän tonne noin. Nyt taitaa onnistua aika hyvin tuo hyökkäys. Ja joo. Ysylevunen täällä näin. No aika pahoin silleen. No ei voi mitään. Okei, nyt näyttää vähän pahalta. No ei näytä enää niin pahalta. No me taidetaan menettää toi torni, mutta ei voi mitään. Peukkui pystyy, well played. Joo, me hävittiin tämä. Ainakin luultavasti. Mutta joo. Voitte käydä kommentoimassa, että mitä siellä Legendary Chestistä vaikka tulisi. Ja no joo. Se olisi ihan kiva vaikka, jos te kommentoisitte. Koska niitä on aika kiva lukea. Ja, niin. Tuossa on vähän golemia kehiin. Tuolla taitaa olla 2 legendaryä, ainakin mun käsittääkseni. Ja toi Kajentti saa meidän tornin. No, me hävittiin se. Ei se haittaa. Täällä Frozen Peakissä on aika hyviä pelaajia, joten niitä on aika vaikea voittaa. Elite Barbaareita, niin on kuullut niistä vähän juttuja, että ne olisi aika hyviä. Ja ne on tosi nopeita ja lyö aika paljon damagea. Niin niitä kannattaa varmaan sit käyttää, kun on vähän parempi levusia ne Elite Barbaarit. Nyt kaikki käy kommentoimassa, minkä legendaryn mä saan. Avataan se N, Y, T, nyt! Oi, Graveyard! En kyllä tiedä, tää taitaa olla ihan hyvä. No, kyllä se mulle kelpaa. Toinen legendary. Ei mulla näitä legendaryä nyt hirveästi oo vielä. No, se ois moro!